Keskisuomalainen hevosyrittäjien ja hevosyrittäjyydestä kiinnostuneiden 12 hengen ryhmä tutustui Koillis-Unkarin hevostalouteen ja haki ideoita alueemme hevostalouden kehittämiseen lokakuun puolivälissä 2019. Hevosopintomatkan Unkariin mahdollisti Leader Viisarin Visitti 2 -teemahanke ja sen alahankkeena Saarijärven hevosystäväinseuran hakema hevosopintomatka Unkariin. Haimme ideoita samalla Jyväskylän ammattikorkeakoulun biotalousinstituutin hallinnoimalle PÄMÄ-hankkeelle, jonka tavoitteena on löytää uusia yritysideoita pohjoisen Keski-Suomen maaseudulle. Unkarin hevostaloudella on pitkät perinteet ja sen arvostus koko kansan keskuudessa huokui voimakkaana. Vuonna 2014 Unkari on tehnyt KINSEM kansallisen hevosohjelman, jonka tavoitteena on nostaa unkarilaista hevoskulttuuria, tuoda esille ja kehittää unkarilaista hevosjalostusta sekä lisätä hevosalan tuntemusta koululaisille. Hevosopetusta järjestetään 3-6 luokkalaisille viikoittain ja tavoitteena on tutustuttaa lapset hevosiin muun muassa talutusratsastuksen ja hevosten rapsuttelun avulla. Svilvasvaaraanissa Pohjois-Unkarissa on Unkarin uusin ja kehittyvin hevoskeskus. Alueelle on satsattu viimeisen 4 vuoden aikana noin 20 miljoonaa euroa kansallista rahaa. Alueelle on rakennettu 2 isoa maneesia, ulkokenttä, kisa-areena, jonka katsomoon mahtuu 8500 henkilöä. Lisäksi alueelle on valmistunut uuden aikainen 30 hevosen talli ja siirtotalleja sekä hyvät parkkialueet isojen tarpeisiin. Alueen on hakenutkin muun muassa vuoden 2022 maailmanmestaruusvaljakkoajokisoja. Varsinainen hevosturismin kipinä Unkariin on syttynyt 1960-luvulla. Siitä hyvänä esimerkkinä kävimme tutustumassa noin puolen tunnin ajomatkan päässä Budapestista Lasar Lovasparkkiin. Tilalla käy vuosittain yli 100 000 turistia ja suurimmat kansainväliset vierasryhmät tulevat Kiinasta, Yhdysvalloista ja Australiasta. Tilan omistajaveljekset ovat tuoneet omaisuutensa kaupan alalla, mutta isän toiveesta pojista tuli myös valjakkoajajia. Veljekset perustavat turismia ajatellen vuonna 2002 tilan, joka tarjoaa lähes kaikkea mahdollista. Veljesten mottona oli, että epäonnistumista kilpailussa ei saa jäädä murehtimaan, vaan sen jälkeen on vain tehtävä enemmän töitä. Sama viesti pätii heille myös työelämässä. Lovaspark oli laaja ja hyvin hoidettu. Kotieläinpihalla oli muun muassa erirotuisia hevosia, Unkarin reikäkiliä, eli harmaita nautoja, erirotuisia kanoja, Unkarin rakkalampaita, joilla on kierteiset sarvet, mangalitsasikoja ja monia muita eläimiä, joihin turistit saivat tutustua. Vierailu oli tuotteistettu hyvin ja se piti sisällään ammattitaitoiset esittelyt kärrytyypillä. Lisäksi näimme hevosteatterin, jossa oli valjakkoajoa, ratsastusjousiammuntaa, kouluratsastusta naisten sapulassa, paimenten esitys, jossa näki, miten toimivaa hevosen ja ihmisen yhteistyö voi parhaimmillaan olla. Ruokailut olivat sujuvia, ruokaa oli vähintäänkin riittävästi ja muun muassa kasvisruokavaihtoehto oli otettu hyvin huomioon. Ruokailun aikana paikalla oli tietenkin kansalliskokuiset unkarilaiset iloiset viulunsoittajat. Alueella oli myös kylpylä ja tilalla voi järjestää hyvin monenlaisia juhlia ja virkistystapahtumia. Tilalla oli 50 majoitushuonetta ja tila tekee aktiivisesti yhteistyötä alueen muiden matkailuyrittäjien kanssa muun muassa markkinoinnissa. Hyvänä esimerkkinä oli, että jos tilan huoneet olivat varattuja, niin yritys tarjosi heti lähistöllä olevia majoitusyrityksiä. Vierailimme myös Hortopakin alueella, jossa on Unkarin ensimmäinen kansallispuisto. Puisto on perustettu 1.1.1973 ja siellä on 82 000 hehtaaria koskematonta luontoa. Alueella sijaitsi Unkarin valtion omistama hevostila Matai Menes, jossa on noin 270 hevosta. Suurin osa niistä on Nonius-rotuisia hevosia, joiden geenipankki sijaitsi alueella. Noniusten juuret juontavat Ranskaan ja ensimmäiset noniukset tuotiin Unkariin Napoleonin sotien aikana. Kansallispuiston alueella oli paljon ohjelmapalveluja. Pääsimme ratsastamaan tilan hevosilla Pustalla.
Olihan se kokemus, kun pusta aukeaa ja vaikka tunnin tai vaikka olisi ratsastanut toisinkin, niin tasaista pustaa riitti ja riitti. Hevoset olivat hyvin kuuliaisia ja virkeitä, joten pystyi nauttimaan upeasta maisemasta ja raikkaasta ilmasta. Pustaratsastuksen jälkeen kävimme kärryajelulla parivaljakolla, jossa meille esitettiin perinteinen pustan hevosesitys, jossa hevoset kävivät makuulle ja olivat rauhassa, vaikka ratsastajat läiskyttivät todella voimakkaasti ruoskillaan. Myös hevosen selkään nouseminen oli helppoa, koska hevonen oli puoliistuvassa asennossa, jolloin ratsastaja nousi selkään ja vasta sen jälkeen hevonen nousi kokonaan ylös. Hevosen ja ihmisen yhteistyö oli todella saumattomaa. Näimme pustalla myös harmaita nautoja, jotka toimivat myös kärryntekijänä todella kuuliaisesti. Yrityskohteissa oli aina vahvasti mukana tarinallistaminen ja sen kautta esittelyt olivat erittäin kiinnostavia. Unkarilaisten tavoin meidän tulisi olla ylpeämpiä omasta kulttuuristamme, historiastamme ja hevostaloutemme historiasta. Kun unkarilainen koskettaa Lipizzan hevosta, hän koskettaa yli 400-vuotista historiaa. Kun me kosketamme Suomen hevosta, kosketamme yli 100-vuotista historiaa.